No hyvä. Mitä kello on? Ei tää nyt oikein kiva olla. Jaha. Terve, terve. No, terve, terve. Joo, ole, istu alas, ole hyvä. Kiitos. Kiva, että pääsit pisteet. Voi, voi, mielelläni. Niin, hyvät katsojat, ohjelma alkaa ja nyt aluksi arvomme ensimmäisen esiintyjän. Jaa, missä tämä Salminen on, tämä Simo Salminen? Kuule, tässä kävi sillä lailla, että minun alkoi niin kuin janottamaan. Minulle tuli semmoinen voimakas janotunne ja joo, pyysin, että jos taiteilija Salminen menisi sekoittamaan minulle vähän juotavaa. Joo. No, ja hän lähti. Kylläpä se on kovin pitkään sitä sekoittelee siellä. No, hän on sekoittanut jo tosi kauan. Hän on soittanutkin sieltä jo 2 kertaa. Oh, soittanut? Minkä takia? No ensin hän soitti sen takia, että hän sanoi, että juomasta tuli liian laimealta. Liian laimealta? Voitko kuvitella? Se pääsi merkillistä. En ole vielä koskaan kuullut, että Simon juomasta olisi tullut liian laimealta. No ensimmäisen kerran. Siinä mielessä on hyvin mielenkiintoinen ilmi. Ensimmäisen kerran. Minäkin tämmöisestä kuulin. No minä sanoin hänelle sitten hyvin käytännöllisen neuvon. Sanoin, että tee siitä sitten väkevämpää. Aivan. No, okay. Laitoin luurin kiinni ja kohta soi puhelin uudestaan ja sanoi, että Simo täällä. Ja nyt siitä tuli liian väkevää. Liian väkevää? No yhä merkillisempää. Eikö merkillisempää. Ole? Nimenomaan sikäli, että en ole taaskaan myöskään koskaan kuullut, että Simon juomasta olisi tullut liian väkevää. Niin. Että siinä mielessään tämä ylittää kaiken ymmärryksen. No nythän ei olekaan sitten enää soittanut. No eipä se mitään, hyvät katsojat. Aloitamme sitten huolimattomaan. Kumpi vastaa? Jos minä vastaan, minä olin ensin täällä paikalla. Minä tässä, joo. Loiri? Anteeksi, kuka? Nyt en saanut mitään selvää. Mitä? Sinä? Mitä sä soperat? Puhu selvemmin. Hei, tästä ei saa mitään selvää. Ole ystävällinen, artikuloi oikein huolellisesti. Selvemmin. Ai jaha. Selvä. Ymmärrän. Okei. Okay. Hei. Arvaan, se oli Simo vai? Se oli Simo. Ja mitä hän mahtoi olla hänellä asiaan? No hän sanoi, että nyt juoma on oikein sopivaa, mutta nyt sitä on liian vähän.